Tää on kyllä erittäin realistinen. On. Tää on erittäin realistinen. Ihan kun itseään kattois tässä. No, tänne tuli joku toinenkin, joku tunturi. Äijä lees. Taas on jakkarat käsissä. Tänne ei kukaan tuu, kuka helvetti siellä on? Nyt tomalaata alakertaa siitä, niin. Seuraavaksi saa pöydästä. Ai jää, jakkarat ensin tästä näin on. No. Siitä nyt! Oi meni. Ai! You're gonna die! Ai! Sä oot täällä hesalainen! Älä perseesi! Ne helsinkiläiset ootte aina tommosia perkeleitä! Tuutte tänne maalle riehumaan! Oho. Kuka helvetti tänne yläkertaan tuli? Nyt lähette sinne alakertaan takaisin kone. You're gonna die. Oi. Tulee hurrikaani tästä näin. La la la. Mä hämään tällä mun taktiikalla, katsotaan. Tää on nyt uusi tämmönen taktiikka, nonni. Siinä meni. Okei, no, mä tuun sinne alakertaan kanssa. Kassakone, mä haluun sen. Yes! Ei saa. Ota se! Hei, nää aset hävitä. Voi perkele. Surkkarauta, noni. Hae se surkkarauta. Ei nyt ylös sieltä, hei. Mä haen sen. Juhis nyt ylös sieltä. Mihin se hävisi? Ai. Huomaa vähän on pikku pokeja vaan tässä näin. Kato, mä sain sun sorkkaraa. Voi jumalauta. Niin sulla on kaksi jotain putkenpätkää siinä kädessä. Mä pääsen pois tästä pöydältä. Mä oon kato putkenpätkä. Kato. Oi, älä on. No just joo. Ei helvettiin siitä. Mutta mulla kyllä. Oi siinä on tommonen... Mikä tää on? Jakoava. Niin. Se on nyt mulla. Ja tommonen ketjurikko ei mikä... Ei helvetti, ei täältä pääse... Oho! Nyt jumalauta mitä aseita tossa on! Nyt mulle, ota ne! Ota! Yes! Nyt lähti! Nyt sattuu Juha Leuka! Pesis ja leka kädessä. No niin. Nyt ne hävis. Mikäs vitu sausakehuone tää on oikein? Aha. Siellä saa vähän lenkkiä. Sausage. Siitä sorkkareota, ota se!
ei! Ei sinne! Jumalauta, ihan väärään suuntaan, hei. Pätkitään sitten oi. Normaalilla tyylillä tässä näin. Et tota niitä. No niin. Jumalauta. Ja mitäs tää yksi tekee tuolla nurkassa? Hakkaa päätänsä seinään. Sillä pitää mennä auttaa sitä. Kato tästä näin. No piti sunkin tulla sitten siihen. Helvetti. Miksi ei täällä yläkerrassa on mitään? Ehkä tuli pari tota otettua vähän liikaa, mutta... Tai sitten ei. Ei tässä mitään. No mennään nätisti alakertaan. Blop. Oi! Tuli tanssittua vähän pöydillä siinä. Vähän kuin rymyetun meininki. Semmonen baari olisi kyllä hauskaa, että sä sais tapella oikein. Joo, eikö perusteta. Sitten aina korjaa sinne. Työllistävä vaikutus. Niin. Aina joka yö saatana jotain korjaa. Täällä saatana. Niin, no nyt mä tiedän miksi nää riahaa. Täällä on kaljaa jäljellä koko baarissa. Totta. Pistää vihaseksi. Ei saa kato mainostaa alkoholia suomalaisissa peleissä. Niin. Tää suomalainen. Suomalainen peli. Aijan. Enpä tiennyt. No sitten. No miettii aihepiiriä, niin... Niin, no aivan joo. Totta kai. Miksi mä sitä tajunnut? Musto Gamesin peli. Toi yksi on kyllä oikeesti niin jumissa tuoli. Niin, onks se vieläkin hakkaamus päätä teidän? Ei, nyt mennään auttaa sitä. Ei, nyt tarjotaan auttava käsi, kato. Pääse ylös. Vai... Venaakko mä tuun alakertaan? Mistähän ne on saanut nää baari-ideat? Onkohan... En tiedä. Molle Malones ja kaikki näille niin, tuttuja. Niin ei, mä haluun auttaa vaan, kato. Katona. Nyt on kunnon joukko tappelo täällä. Hop. Come here, pumpkin. Mene sinä helvettiin. Jääni no nyt vähän nykii tässä. No niin, kato, mä tuon pöydän tänne sulle mukaan. Noniin. Täältä tulee pompernyrkki. Siitä niin, kato. Noniin, lähepäs. Kato. Ei sua muuten saa täältä pois. Me autetaan nyrkeillä sua. Et nyt mene uudestaan sinne. Ei sinne. Ei helvetti sentä. Turpaan saatana. Tää on hienoa, kun tää on Early Access vielä, et... Niin. Kauankohan ne pitää Early Access? En tiedä. Onhan tässä silleen kyllä vähän hiomista vielä, että... No joo. Mietin vaan, että no, sinänsä aika valmiilta peliltä vaikuttaa. Niin, kyllähän joo, tässä on hyvä idea ja... Etään ihan niinku peli kelvotaan, kyllähän tätä niin. Niinku pystyy pelaamaan. Siis mietin vaan, että ei tähän mitään tarinamoodia enää pystyy kehittämään. En tiedä. Ehkä tästä tulee joku Double Dragon tyylinen, missä ne veljekset niin, menee jossain kännissä. Ota siitä ne aseet, saatana. Miks niitä on niin vaikea ottaa? No niin, ei. Ei jumala! Mitä sä olla poille? Noniin! Pesari ja jakoavain. Ylös sieltä nyt, hei!
Ai, mitä laitetaan? Mulla ei oo tässä kassakonetta enää eikä mitään tota... Tuolla on muuten yks ollut pullo, että... Tää yks ekopää on tää sausake nurkasta. Mikähän tossa nyt oikein on? Kato! Yks vetää tässä edes takasin. Tospot. Se no sama punissa saa jatkua. Niin. Tapellaan tän Tospotin kaa täällä nyt sitten. Come on! Ui! Siitä! Kuule, älä ala mulle! Kerrin pyörät. Hurrikaanitaktiikka. Niin. Mitähän noi ihme super... ...hyökkäykset on? Nyrkki! No niin, niitähän mä käytän koko aika, mutta tota... Ei kun niin, siit saa värit valita sen tota, minkälainen efekti sul tulee. Ai jaa. Ei, jaa. Sulla on tulee vaan valkoinen. Niin, mä en huomannut semmoista. Tontula on tontun metkö. Mulla on tämmönen makaava taktiikka. Ranken master. Sä näytät ihan kun sä tekisit jotain ihan muuta siinä matolla. Kävelee sut kumoo. Lalalalalalala. Oi, yks potti jäi kyllä nyt tonne. Joo. Osuukohan nyrkittees kun maassa makaa? Ei vissiin. Taiskään kokeilla toista mappia kuule. Joo. Kokeillaan. Mä laitan itselleni tota... muutan vähän nahkaa ja kaikkea. Joo. Leprechaun shoes, oi jumalauta. Mulla on ne. No mäkin laitoin. Tuot pakkohan oli heti laittaa. No totta kai. Mä haan tosta yhden bissen, niin tota... Mulla on hirveä jano. Jaa! Ei siinä. Ei siinä sit hittoakaan. Ai, kyllä maistuu. En sunnuntaina yleensä. Oot sä juonut siellä vai kuulostat sä? Mä tarvon mukaan vaan tähän. No, okei. Okay. Kukaan mä oon krapula, sen minä tiedän. Niin, eikö sä kuulostit känniset jo ennen kuin alettiin päästä? No se on, että pitää eläytyä tähän peliin. Mä en tiedä, mikä se swarmi on. Niin, en minä tiedä. En minä tiedä, mä oon mikään. Mä oon vaan... tämmönen. Identify, mikähän nappula toi tommonen on? Se näyttää sen sun ukon nuolella. Jos sä oot niin kännissä, et sä et tunnista omaa. Okei. Okay. No niin. Tulemaan taas tää sama kartta taas. Ei se haittaa. Tuli joo totta. Siinä oli randomi päällä kyllä. Mutta tää ei oo endless mode. Ei vittu, kun ei jaksa. Mitä tää riautaa, jumalauta? Atana. Onneksi tuo pappale, että se pysyy mun päässä aika hyvin. Kaikille pysyy flexit aika hyvin päässä. Se olisikin kannattavaa aina liimata ne naamalle ennen kuin lähtee mihinkään riehumaan. Nimenomaan. Ei huku lompakot eikä mitkään. Niin. ei niin. No, en sano mitään. Niin. Ikinä ei oo mitään hävinnyt. Nyt kuolee punapaita.
Tää on että ihan joltain näytti kokeilta. Mikäs vitu? Oi jumala! Aa, Swarm! Niin se on kuin varmi, niin. Mutta... Nyt mä tajusin, joo. Tänne tulee koko ajan jostain lisää jengiä, paitsi että mä nyt tipuin jo. Aa, no, voi hetki. No ei se mitään. Ja mäkin kuolin. Loppuuko kenttä vai jääkö nää tänne? Niin. Riehumaan. Näköjään jää. No ei siinä, ihan rauhassa vaan. No. Hyvä, tuleeks näitäkin sitten jatkuvasti? No jos toi vihreä nyt kuolis, niin sit näkyy. Katotaan. Vihreä mennikään, on ihan hapoilla. Ai, siinä lähti. No niin, loppuisko se nyt sitten? Kai se loppuu, kun me kuolee sitten kaikki. Joo. Joo, ei tuu lisää. Ai joo, no se heräs henki. No ei helvetti, eli ei tää lopu sitten. Eli tää niinku jatkuu. No eli uutta peliä vaan. No. No siis perkelee, no. Jostain se nyt on aloitettava. Niin, no liityt sä tähän peliin. No kun äsken heitti pois. No niin. Fight. Saatana! Fight! Helvettiläinen, niin. La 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 la. I'm Fat Willy. Mitähän Fat Willylle kuuluu? I'm Skinny Billy. Ja se on varmaan vielä lihavampi nykyään. En tiedä, vois minä moikkaa. Even Fatter Willy. On ollut lup. Beachillä. Fat Kaikki Willy beach. Vetää meitä takapäin. Äijä pelkäs. Joo, kyllä. Kai ne oli jotain paranoijaa tai tommoista. On, eikö? En tiedä. Vähän niinku se ampumaradalla, kun mä ajattelin, että ne varmaan... Se oli kyllä niinku... Ampumeet. Muistelin sitten tässä joku päivä just, ettei helvetti. Mä oikeesti ajattelin, että ne... Ei helvetti. Niskalaukas. Joo. Jossain sivukojalla. Olihan se niin. Vähän hämärää, että jossain sivukojalla mennään jonnekin. Ampumaradalle. Ostari oli niin turvallinen, kun siinä on se ikkuna, kaikki näki. Kaikki näki niin, että siellä ei mitään voi käydä. Oli se itsestä kyllä härskä, että joo, me mennään ammuskelemaan tonne ostarille. Niin. Pari pisseähän me vissiin otettiin sitä ennen, tai niinku mitä. Kyllä me vissiin jotain shottia vedettiin, että uskallettiin mennä. Hallottanut meitä siellä. Siitä oli hyvä lähteä ampumaan. No oli kyllä. Oi oi. Good times. Okei. Lekalla pää, mitä tipuit jo? I died. Nyt on minä ja tää toinen tumma täällä. Olisiko tää se jätkä, kuka... Kenen piti kuljettaa meitä sinne toiselle saarille siellä? Niin se voi olla. Veteraani. Niin, veteraani. Jumalauta, veti oharit meille sitten. Se nyt vetelee pitkin poikin täällä. Tuus nyt tänne näin. Älä ala mulle. Okei, otetaan tämmönen väsytystaktiikka käyntiin. Ai, nonni. Oh. Next match. Fight! Hetkinen, tää on ihan uusi huone nyt. Tää mulla tuli, kun mä pelasin ihan ekan kerran, niin tää tuli. No joo. Täs parempi, jos taas vielä pehmustettu. Joo. Kun on semmonen hullu huoli sitten. Nää varjahuu täällä. Mikähän suomalaisilla on näitä räsy
räsynukkeja kohtaan, kun Flatoutissakin on se räsynukkeukkeli. Ai jaa. Nää on kyllä annet muutamia. Mä tipun nyt takaa helvetin aikaiseen vaiheeseen. Ai, tapoiks mä sun? No sinä niin, saatana. La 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 la. Ollaan niin kaveria. No nyt tuli disconnectikin sitten. No, voi helvet. No voi helvettiläinen. Pääsinkö musta takas sinne? Pääsemme servulle, mutta en mä pääse tekemään tietenkään mitään. Enkä näe mitään. No tiukka vääntö kahden kärviläisen kanssa. Yes! Pääsit sä jointaan, no niin. No joo joo. No, no, harmittaako ei silloin saanut sitä Jännis Ragdoll-peliä, se oli ihan hauskaa. Niin joo. Sano, mikä Jännis? No se, ne on siinä Jännikset tappeli, mä en muista sen nimeä, se oli joku. Aja. Niin siis just mä tarkoitin sitä Gang Beastia. Ai se oli. Jaa, no. Eikö se ole vähän sama tyylin? No siinä oli, niin. Siis se oli kyllä, vaikutti mielenkiintoista. Ja sekin oli vielä tota Early Access. Ne vaan niin. Sanoi, että ei. Ei me mitään. Tää on vielä Early Access -vaiheessa, niin ei me näitä anneta. Aijaa. Niinhän se silloin. Eiku oliks se niin? Oli, oli. Vittu mä en mä edes muista enää. Näin se oli. En mä tiedä, onko se vielä... No eiköhän se vieläkin ole Early Access. Niin. Vähän niinku Daisy. Niinpä. 4. vuotta, eikö onks 5 vuotta jo mennyt? No niin, mitä se nyt on? Jaska. Katso. No tässä on niinku... Tuo oli vasta eka mulle. Miten sulla on 5/2? No tota noin, niin mä no. Jätkä jo kunnon rähisiä kännissä. Se on. Tää ei kannata ku päälle vaan sitten mennä. Tää oma taktiikka taas. Tää ryömiminen auttaa ja ne ei tota... Ei osu. Ainakaan kunnolla. Taas mä tipahan ihan just. Turpaas mä tuun hakkas. Etkä tuu. Jätkä vaan appuu sieltä. Älä karkuu sitten, saatana. Tuu vaan. You die now, you die. You die now, motherfucker. Ai nonni. Mikä toi tommonen pyörremyrsky oikein? Ei jumalauta. Ai, tuli veret ulos. Mikä toi tommonen? Jätkä on pelannut ennenkin tätä. Eihän. Ei joo. Just no, pyöritin niin. Vaan tatilla tota. Aha. Niin on näköjään, se on helpompi sitten. Mut ei se oo mikään niinku, ei sille pysty mitään vetää turpaan siis. Ei se oo mikään liike. No mut siis tossa pyörii noin nyrkit koko ajan, niin kyllähän ne... Tuutta. Taas veti timeoutin perkulee sentä. Kyllä se täytyy joo sitten... Kokeilla tota noin tota... ohjaimella tätä. Joo, kyllä tää on parempi ohjaaminen. Helpompi. Olkapäänappulot on niinku nyrkit ja liipasimet on jalat ja... Ja aika se paljon selkeämpi. Pelaat sä tota... Pleikkari 4 ohjaimella? Ei ku Xbox 360 ohjaimella. Joo. No mulla on kyllä yksi tommonen...
ohjaimen käytän sen. Kyllähän Onenkin ohjaimet toimii nykyään PC. Niin, onhan mulla on noita ohjaimia kyllä. Nee, no näin. Ai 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 ai, taas me tipahin niinku. mä en osaa kännissä tapella sitten. No sinne lens, tonto herra vie. Miten nyt mulla veti niinku nolla? Miten nää niinku kooderatiot oikein menee tossa? Aa, niin joo. Vähän miten sattuu. Jaa. Ei sulla mitään niinku 9 voi millään olla. Niin. Tappo. Niin. No mulla veti nollille yhtäkkiä. Niin onkin joo. On vähän outo. Bugaa no. Ilmeisesti. Alfa. Niin. No nyt on. Nyt on vähän niinku Westworld meininki, et saa tappaa jengiä. Fight. Anni tää hyppi. On kyllä hyvä. Hyvä sarja, mä katsoin tänään se ekan kauden loppuun. Aa. Tosi se mä arvasin jo puolivälis mä arvasin jo sen, että se on. No, ei itseasiassa viitti varmaan spoilata tässä videolla, mutta. Katsotaan, jos tätä tulee leikattu, en tiedä. Niin, niin. Jengi vihasena kattoo. Niin just, voi vittu. Pelaa jotain kännipeliä, spoilaa kaikki. Vittu, täytyy pitää mistään sarjasta. Niin. Kato, kännissä kun tässä ollaan, niin sitä sattuu puhumaan mitä tahansa. Että. Ei helvetti, nyt jätätte mut rauhaa. Taas meinaan kuolla heti alkuun sen tässä. Että nyt pois se tuoli kanssa, nonni. Kyllä se nyt sitten osukin tossa, vaikka mä maassa olin. Toi yksi sekoilee tuolla yläkerrassa. No niinpä. Jaa, kun saatana poltergeisti heitteli sitä ympäriin. Siis, mitä hittoa? Siellä on joku räyhähenki. Kato nyt, miten se veti. Mä en pääse. Meni tonne toiselle ei, puolelle. Niin ei vittu. Sillä on oma tappelu menossa nyt. Oh, on näköinen. Joo, ei se. Kyllä se on joku poltergeisti se. Niin. Mwah, mwah. Ehkä ne puhuu ranskaa. Ei, mitä hittoa sä saat ton kassakoneen? Joo. Nyt loppuu, satana. Tiukka vääntö tulee! Lopputili! Ai, ai. You're fired! Nyt on lähellä. Nyt on lähellä. Yo, fired! Ja 10/2. Miten toi on nyt niinku... Ja nyt mulle tuli... 1/2. Hetkinen. Jotenkin se nollaa sun tilasto. Niin, tää on tosi reilu. Vieläkö pelataan? No pelataan nyt yksi vielä. Mä okay. Haluun nähdä, että onko mun statsit muuttunut tosta sitten. Mutta tämmönen mikä... 50-60-luvun meininkö. Joo. Hoi hoi! Hoi hoi! Burger Kingi. Come here, white boy! Who the hell? Tää on vähän niinku siitä Pulp Fictionista se dineri. Niin joo, kyllä. Oli paska hampurilainen. Jotain arvoa. Pois edestä! Jahvat tullo! Pois alta! Nyt Vino! Ei, älä viitti tappaa mua, Vino. No niin. Yes. Yhden sain alas. En kyllä toista enää saa.
Mä oon niin hapoillani. Ei, mene nonni! Piti tulla polkemaan mut siinä, voi jumalauta. Poljen sulla. Kyllä on kiva herää tuolta krapulassa. Ne just naama veressä. Ei tää on niin paha. Ei tää on niin paha. Eli se amme homma. Niin just. Ai ai. God damn bitch! Hyppi naamaa siinä viimeisen. No kai en minä tiedä. Kai toi sitten pitää paikkaansa. Äsken oli 1/2. Joo. Nyt on sitten 1/3. Okei. Okay. No. No, olisikohan se sitten? Tää nyt riittää. Tältä erää. Ihan kiva. 5/5. Joo. Niin, kiitos. Kiitos peliseurasta. Joo, kiitos, kiitos. Tää oli ensimmäinen tämmönen Game Realityn... Niin. ...kahden arvostelijan... ...pelisessio. Joo. Joo, hauskaa oli kyllä. Ennen ne on ollutkaan. Ei oo. Enemmän näitä. Vois kyllä todellakin. Tää oli ihan kiva. Joo. Okei. Okay. No hei. Kyllä, no hei.